Terve. Siinä olisi valmetti. Mä kuvasin videolle toisella kameralla, kun irrottelin noita suuttimia, mutta sitten kun rupesin niitä tietokoneelle siirtämään, niin siinä tapahtui jotakin ja näillä näkymin on menetetty ne videoklipit siitä. Mutta minäpä kerron tässä, mitä minä tein ja mikä on tilanne nyt. Eli suuttimet on kaikki irrotettu. Ne lähti ihan nätisti, ei ollut tiukassa. Pikkasen tuolla sorkkarauvalla vääntämällä niin irtosivat. Sitten täytettiin joka pyttyyn polttoöljyä. Ykköspytty veti ihan suoraan läpi, kuului semmonen plup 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 ääni. Kakkonen täytettiin kanssa ihan piripintaan. Se pysyi siinä hetken se pinta ja sitten se lähti vajumaan alaspäin. Siellä todennäköisesti oli ilmalukko. Ja kolmosessa sama juttu. Ja nyt tässä on sukulaismies käynyt välillä täyttämässä noita pyttyjä, niin kyllä siellä kakkosessa ja kolmosessa ne pinnat suurin piirtein tasallaan on. Pikkasen vajunut ehkä. Ja minä sinne VD40 suihkuttelin kanssa tuonne palotilaan, että ei se ainakaan siellä pahaa tee. Ja välillä on tuosta takapyörästä sitten nitkuteltu vaihe päällä, että jos se pikkasen saisi liikettä tuohon, mutta se ei ole vaikuttanut kyllä vielä millään tavalla. Eli summa summarum. Jatketaan liotusta. Ja kunhan tässä kerkee, niin pitää sitten ruveta tekemään jotain muita juttuja. Moottoriöljyt minä laskin silloin kanssa pois. Niistä on videoklippi tehty. Ja sen minä laitan tähän perään. No niin, ruvetaanpa katsomaan, että miltä se näyttää. Uusi tiiviste täällä ainakin laitettu. Tää on 65 litran korvo, niin se pystyy silmämääräisesti arvioimaan, että paljonko siellä sitä vettä on ollut. Oma öljyä. Täällä on nyt, olisiko siinä 10 litraa, 15 litraa vettä. Äsken rupesi tulemaan sitä öljyä.
Nyt tulee ihan puhasta, tai puhasta öljyä, vaan likaista mustaa öljyä. Tässä magneetissa ei ole ainakaan mitään metallinpalasia ollenkaan. Hyvä juttu se. Antaapa valua loppu. Palataan kohta asiaan. Otetaanpa tuo roppu kiinni ja pistetään löpöt sinne vaikuttamaan.